Siinä huija viestejä, outoja viestejä, kun on numero soittaa. En tykkää sitä ruvepasti huijas viestejä, niin ei mene kuvaa tai Instagram huijas viestejä. En ymmärrä hirveesti englantia vittuja, koska se saattaa olla ihan huija viestejä. En tykkää siitä, jos joku englantainen yritys ja niin edelleen. Luulta TikTokissa on muka helppoa. En ymmärrä hirveästi englantia. Puhukaa mulle mieluummin suomea, ymmärrä enemmän.